Mä olin ollut kerran jossain serkkujen mökillä ongella mukana, ihan pikkupoikana, puhutaan varmaan siis vauvaikäisestä lähestulkoon taapertajasta. Ja oli tullut niin paljon ahventa, että siinä oli pikkupoika ollut ihan monttu auki ihmeissään, että miten tämä on mahdollista. Ja ihastunut harrastuksesta, kalastamisesta niin ikihyväksi, että sen jälkeen mä oon kuulemma kökkinyt vessanpöntöllä ja pihakaivolla äidin ompelulangan kanssa onkimassa, ja vanhemmat on yrittänyt sanoa, että ei sieltä nyt mitään kalaa voi tulla, niin siitä huolimatta se ei ole haitannut, sillä ei ole mitään merkitystä. Siellä on vettä ja mulla on onki kädessä, niin se riittää. Se ei ole niin merkityksellistä, että tuleeko sitä kalaa vai ei. Olisiko ollut sitten 12-vuotiaana, kun joulupukki toi täydellisen perhonsidonta- ja perhokalastuspaketin, ja sillä tiellä ollaan vieläkin. Tuossa 90-luvun loppupuolella, 2000-luvun alkupuolella, kun mulla alkoi tulemaan sitten tämmöisiä ulkomaan kalareissuja, kun intohimo kävi liian suureksi ja oli pakko lähteä Suomen rajojen ulkopuolelle etsimään isompia saaliita ja hienompia elämyksiä ja erämaisempia kalastuskokemuksia, niin mä vaan yhtäkkiä tajusin, että Suomessa kalakantojen hoito on ihan lähestulkoon niin kuin kivikautisella tasolla verrattuna kaikkiin meidän naapurivaltioihin ja oikeastaan jokaiseen pohjoiseen valtioon, jossa jonkunlaista kalastusta harrastetaan ja jossa on lohikalakantoja. Ajatusmaailma silloin, kun puhutaan kaloista, niin on ihan täysin nurinkurinen. Oikeastaan kalat ei ole minkäänlainen tavallaan niin kuin, ikään kuin eläinlaji, jolla olisi mitään suojaa tai minkäänlaista arvoa. Kaikki muut eläimet, kaikilla muilla eläimillä on jonkunlainen lainsuoja. Jos joku eläin on uhanalainen, puhutaan sitten hyönteisistä tai nisäkkäistä tai linnuista tai mistä tahansa. Jopa kun puhutaan kasveista, kasveilla on olemassa lainsuoja. Kun kasvi on uhanalainen, niin sitä ei saa kerätä, sitä ei saa korjata, sitä ei saa tappaa tai talloa. Ja siitä on laissa määrätty tietynlainen sanktio sen kasvin tappamisesta tai keräämisestä. Kaloilla ei ole olemassa minkäänlaista arvoa tai minkäänlaista ikään kuin statusta lain silmissä. Jos joku tietty kalakanta on uhanalainen, niin ei sitä suojaa mikään. Sitä kalaa saa kalastaa ihan normaaliin tapaan huolimatta sen uhanalaisuudesta, huolimatta siitä, että se on vaarassa kuolla sukupuuttoon tai vaarassa hävitä. Suomessa kala käsitetään yleisesti ottaen tämmöisenä niin kuin vesien viljana, jota voi niittää ja korjata ihan loputtomasti. Ja sitten sitä voi aina tankkiautosta istuttaa letkulla lisää sinne, jotta sitä voitaisiin niittää ja korjata loputtomasti. Ja nyt tämän vuoden kevään aikana, kun tämä Itämeren lohi nousi vihdoin ja viimein otsikoihin, vihdoin ja viimein se ylitti uutiskynnyksen ja siitä tuli jollain tavalla riittävän mediaseksikästä, että jopa iltapäivälehdet ja viihdemediatkin netissä uutisoi näitä Itämeren loheen liittyviä uutisia. Ja esimerkillisesti musta oli mahtavaa nähdä, että ihmisiä vihdoin kiinnosti se, tai ihmiset havahtui huomaamaan ja tajuamaan, että kaikki ei olekaan kauhean hyvin meidän vesistöissä. Niin asenteissa on ollut selkeästi huomattavissa muutosta ja ihmiset on tullut tietoiseksi ja jatkuvasti mulle päivittäin tulee kysymyksiä siitä, että miten tämä Itämeren lohi ja en ollut ikinä tiennytkään, että meidän kalakannat voi huonosti ja ihmiset päivittelee ja ihmettelee ja hämmästelee sitä, että miten tämä itse asiassa onkaan mahdollista. Mun viesti suomalaisille liittyen meidän kalakantoihin, tärkein viesti on se, että lohi ja taimen kannat voivat huonosti ja ne on uhanalaisia, vaarantuneita, jopa äärimmäisen uhanalaisia. Älkää ostako niitä kaloja, kun näette niitä, jos näette niitä. Toivottavasti näette mahdollisimman harvoin, mutta jos niitä näkyy kalatiskillä, älkää ostako niitä, vaan suosikaa jotain muuta kalaa.